No niin, nyt alkaa olla valmista ja tupa täynnä ja näkyy olevan tuolla ikkunan takanakin suuri kannustusjoukko tässä tilaisuudessa. Valitettavasti nyt näyttää olevan selkä tänne päin, mutta ei anneta sen häiritä. Hyvä yleisö, arvoisat juhlavieraat. Olen Vilhelm Junnila, kansanedustajaehdokas Varsinais-Suomessa. Toimin eduskunta-avustajana ja johdan perussuomalaisten ryhmää niin Varsinais-Suomen maakuntavaltuustossa kuin Naantalin kaupunginvaltuustossa. Tämä tilaisuus ei kuitenkaan kosketa minua, vaan sinua ja meitä kaikkia. Tässä seminaarissa suuntaamme katseemme Ruotsiin. Ruotsi, läntinen naapurinne ja kuten jotkut sanovat, demokratian mallimaa, on usein ihannointimme kohteena. Mutta kun on kysymys maahanmuutosta, onko Ruotsin tie myös meidän tiemme? Meillä on täällä tänään kansanedustaja Kent Ekeroth. Hän on ollut Ruotsin valtiopäivillä vuodesta 2010 alkaen. Hän toimii kansanedustajuutensa ohella myös ruotsidemokraattien kansainvälisten asioiden sihteerinä. Kent Ekeroth on nostanut työssään esille erityisesti Ruotsin maahanmuutto- ja monikulttuurisuuspolitiikkaan liittyviä ongelmia. Suomalaisten kannattaa kuunnella häntä tarkalla korvalla, sillä voimme vielä välttää Ruotsissa tehdyt virheet. Please welcome Kent Ekeroth. Vai voimmeko? Voimmeko välttää Ruotsissa tehdyt virheet? Europarlamentaarikko Jussi Halla-aho on saapunut suoraan Brysselistä Turkuun kertomaan, voimmeko oppia muiden virheistä. Puutummeko ongelmaan vai lääkitsemmekö seurauksia? Onko gettoutumisessa ja kotiseutumatkailussa uuden rikkauden alku? Hyvä yleisö, kutsu lavalle ensimmäisenä tohtori Jussi Halla-ahon. Olkaa hyvä. Kiitoksia Vilhelm. Tervetuloa minunkin puolestani tähän Vilhelm Junnilan vaalitilaisuuteen. Ärade Kent och andra svenska vänner, välkomna. Perussuomalaisten ajatuspaja Suomen perusta julkaisi muutama viikko sitten pitkään valmistelun ja paljon odotetun tutkimuksen maahanmuuton kustannusvaikutuksista Suomelle. Mielipidekyselyt osoittavat, ehkä odotetaan hetki, että. No niin, kiitoksia. Siihen jäi nyt tietysti vähän ikävä aukko sinne keskelle, mutta mennään näillä. Mielipidekyselyt osoittavat johdonmukaisesti, että perussuomalaisten äänestäjien keskuudessa maahanmuuttopolitiikan järkeistäminen on 3 tärkeimmän teeman joukossa, ja siksi sitä on paikallaan käsitellä myös tässä tilaisuudessa. Vedin viime talvena työryhmää, joka valmisteli perussuomalaisten maahanmuuttopoliittista vaaliohjelmaa. Kuten moni varmasti muistaa, ohjelma kirvoitti runsaasti itkua ja parkua mediassa ja muiden puolueiden keskuudessa. Ohjelmaa syytettiin kylmäksi ja epäinhimilliseksi, joidenkin mielestä se oli suorastaan laiton tai ainakin perustuslain vastainen. No on tietenkin lähtökohtaisesti hassua syyttää poliittista vaaliohjelmaa siitä, että se on mahdollisesti ristiriidassa vallitsevan lainsäädännön kanssa. Eduskuntahan on lakia säätävä elin ja sillä on mahdollisuus tehdä tarvittavia muutoksia lainsäädäntöön. Hahmottelen tässä puheenvuorossa joitakin niistä maahanmuuton ongelmakohdista,
joihin vaaliohjelmassa on pyritty hakemaan konkreettisia ja realistisia ratkaisuja. Jos katsomme poliittista lähihistoriaa, maahanmuuttokeskustelu on mennyt joiltakin osin eteenpäin. Toisin kuin 10 vuotta sitten, suurin osa poliittisesta kentästä ja mediasta tunnustaa tänä päivänä, että maahanmuuttoon liittyy suuria kysymysmerkkejä, haasteita ja ongelmia, joille pitäisi tehdä jotakin. Näitä haasteita ja ongelmia ovat etenkin Afrikasta ja Lähi-idästä muuttaneiden ihmisten järkyttävät työttömyysluvut, gettoutuminen, asuinalueiden ja koulujen eriytyminen, heikko suomen kielen oppiminen tai väkivaltarikollisuus, joka lisäksi saa usein varsin omituisia ja eläimellisiä piirteitä. Mutta kun ryhdytään puhumaan ratkaisuista, valtavirtakeskustelu tahtoo pysyä tiiviisti mukavuusalueella. Toistellaan sellaisia yleisiä ja epämääräisiä fraaseja kuin että on panostettava kotoutustoimenpiteisiin, ehkäistävä koulupudokkuutta toisen polven maahanmuuttajien keskuudessa, ehkäistävä rasismia ja syrjintää ja lisättävä yhteisöllisyyttä ylläpitäviä toimenpiteitä. Herää kuitenkin kysymys, että jos nämä ovat toimivia keinoja ongelmien ratkaisemiseksi, miksi niitä ei käytetä? Tai jos niitä käytetään, miksi ne eivät tuota haluttuja tuloksia? Miksi humanitaaristen maahanmuuttajien kotouttaminen epäonnistuu vuodesta toiseen, vuosikymmenestä toiseen, ja miksi se epäonnistuu samalla tavalla kaikissa Euroopan maissa? Poliittisesti korrekti maahanmuuttokeskustelu lähtee siitä, että maahanmuuton määrään ja laatuun ei voi eikä oikeastaan edes saa yrittää vaikuttaa poliittisilla päätöksillä. Keskustelua pitäisi käydä vain siitä, käytetäänkö kotouttamiseen paljon rahaa vai vielä enemmän rahaa. Perussuomalaisten vaaliohjelman lähtökohta on hieman toisenlainen. Me katsomme, että suomalaisten ja kansainvälisten kokemusten valossa monikulttuurinen yhteiskunta sanan nykyisessä merkityksessä ei ole tavoittelemisen arvoinen asia. Ja että maahanmuuton laatuun ja määrään voidaan vaikuttaa poliittisilla päätöksillä. Ja että on valtiovallan velvollisuus luoda sellaiset maahantulon ja maassaolon säännöt, että vastaanottavalle yhteiskunnalle aiheutuu siirtolaisuudesta mahdollisimman vähän vahinkoa. Maahanmuuttajien määrä on Suomessa vielä verrattain pieni, noin 5% väestöstä. Ja tästä seikasta meitä jatkuvasti julkisuudessa muistutetaankin. Toisaalta voidaan kysyä, onko se jokin peruste lisätä maahanmuuttoa, että Ruotsissa maahanmuuttajia on vielä enemmän. Suomessa on ainakin viimeisten 10 vuoden ajan toisteltu sitä, että koska monikulttuuristumiskehitys on meillä uusi ilmiö, meillä on vielä aikaa välttää muiden maiden, esimerkiksi Ruotsin tekemät virheet. Onko Suomi sitten onnistunut välttämään Ruotsin tekemiä virheitä ja epäonnistumisia? Ei ole. Sen sijaan Suomi on toistanut kaikki Ruotsin tekemät virheet ja jälki on ollut sen mukaista. Ongelmat ovat Suomessa pienempiä kuin Ruotsissa tai vaikkapa Ranskassa, mutta tämä johtuu vain siitä, että määrät ovat meillä toistaiseksi pienempiä. Ei siitä, että olisimme onnistuneet kotouttamisessa paremmin kuin mainitut maat. Meillä ei ole ollut samanlaisia maahanmuuttajalähiöiden mellakoita kuin muualla Euroopassa, koska meillä ei vielä ole lähiöitä, joiden asukkaista 80% tai 100% on sivuraiteille ajautuneita maahanmuuttajia. Olemme kuitenkin menossa kovaa vauhtia samaan suuntaan. Helsinki, Vantaa ja Turku ovat nyt siellä, missä Tukholma ja Malmö olivat 30 vuotta sitten. Jos nykyinen kehitys jatkuu, Helsinki, Vantaa ja Turku ovat 30 vuoden kuluttua siellä, missä Tukholma ja Malmö ovat nyt. Lähiöiden gettoutuminen on ongelma, jonka olemassaoloa harva enää kiistää. Esimerkiksi Helsingin kaupungin johto on nimennyt sen lähivuosien suurimmaksi haasteeksi
ja tämän hetken suurimmaksi epäonnistumiseksi. Työelämän ulkopuolella olevat maahanmuuttajat kasautuvat tietyille alueille, mikä vaikuttaa maksukykyisten asukkaiden näkökulmasta alueen viihtyvyyteen ja turvallisuuteen ja ennen kaikkea kouluihin. Harva ihminen haluaa laittaa lapsiaan sellaiseen lähikouluun, jossa suuri osa opettajien ajasta ja resursseista kuluu erilaiseen kriisinhallintaan ja kulttuuristen konfliktien ratkaisemiseen. Kylmä tosiasia on, että asunnon ostamista harkitseva henkilö kiinnittää huomiota siihen, näkyykö talon parvekkeella lautasantenneja tai kuinka monta Muhammedia on rappukäytävän nimitaululla. Gettoutuminen on ongelma monelta kannalta. Ensinnäkin se ylläpitää itsessään syrjäytymistä ja tekee sitä periytyvää, koska maahanmuuttaja-enklaaveissa elävillä ihmisillä ei ole edes tarvetta olla kontaktissa niin sanottuun valtavirtayhteiskuntaan. Toisaalta se pahentaa asuntopulaa nimenomaan niiden ihmisten kannalta, jotka käyvät töissä eivätkä ole tukien piirissä. Ja näin ollen se ajaa veronmaksajia muualle asumaan. Esimerkiksi Helsingissä kunnan saamat verotulot eivät kasva lainkaan, vaikka väestö kasvaa hurjaa vauhtia, ja Turussa tilanne on aivan samanlainen. Maahanmuuttajat tarvitsevat runsaasti erilaisia sosiaali- ja terveyspuolen erityispalveluja ja kuormittavat kunnan taloutta keskimääräistä enemmän, mutta toisaalta osallistuvat niiden rahoittamiseen keskimääräistä vähemmän. Maahanmuuttoa on Suomessa tarkasteltava nimenomaan paikallisena ilmiönä. Julkisessa keskustelussa kuulee usein, että Suomi on suuri ja harvaan asuttu maa, jossa on kyllä tilaa tulijoille. Vähän samassa hengessä Ruotsin entinen pääministeri Reinfeldt sanoi tammikuussa, että Ruotsissa on tilaa paljon nykyistä suuremmallekin määrälle tulijoita. Hän on itse nähnyt lentokoneen ikkunasta, että tilaa kyllä riittää. Ongelma onkin siinä, että tulijat eivät käytännössä sijoitu eri puolille maata, vaan pyrkivät suuriin kaupunkeihin. Kaikista Suomessa asuvista maahanmuuttajista 80% asuu pääkaupunkiseudun 3 kunnassa, Tampereella ja Turussa. Yksi keskeinen hankaluus maahanmuuttokeskustelussa on se, että maahanmuutto nähdään yhtenä kokonaisuutena, monoliittina. Esimerkiksi perussuomalaisten esittämä kritiikki kohdistuu pääasiassa ei-työperäiseen maahanmuuttoon, siis maahanmuuttajiin, jotka tulevat Suomeen muusta syystä kuin työn perässä ja jotka käytännössä eivät työllisty. Työperäiseenkin maahanmuuttoon liittyy suuria ongelmia, mutta minä en tässä yhteydessä nyt mene niihin. Kansantalouden kannalta työllistymiseksi ei oikein voida laskea sitä, että henkilö työskentelee esimerkiksi oman äidinkielensä tulkkina, monikulttuurisuuskoordinaattorina tai jonain monimuotoisuusasiantuntijana. Maahanmuuton siunauksellisuutta perustellaan usein menneisyyden menestystarinoilla, esimerkiksi 100 vuoden takaisella Yhdysvalloilla tai 60-70-lukujen Ruotsilla. Maailma on kuitenkin erilainen kuin ennen. Talouden globalisaatio, toisaalta automatisaatio, ovat vieneet Euroopasta sellaisen työn, johon kouluttamattomat ja kielitaidottomat siirtolaiset saattoivat menneinä aikoina työllistyä. Toisaalta hyvinvointivaltio, joka verottaa ankarasti työntekoa ja jakaa avokätisesti erilaisia etuuksia, ei houkuttele osaajia, vaan aivan muunlaisia ihmisiä. Eurooppalaiset maahanmuuttolainsäädännöt ovat sinänsä melko tiukkoja, mutta niiden heikkona kohtana on turvapaikkamenettely ja perheen yhdistäminen. Niistä on käytännössä tullut ei-työperäisen siirtolaisuuden kanavia, ja juuri tähän ongelmakokonaisuuteen meidän maahanmuuttopoliittinen ohjelmamme pyrkii pureutumaan. Joidenkin mielestä rahasta ei saisi puhua lainkaan humanitaarisen maahanmuuton kohdalla. Ihmisoikeuksille ei kuulemma voi laskea hintaa. Kuitenkin ihmisoikeudet tarkoittavat nykyään yhä useammin oikeutta erilaisiin palveluihin. Nämä palvelut tuotetaan rahalla ja niillä on hinta,
joten meidän on pakko pohtia sitä, mihin meillä on varaa ja mihin ei. Ei voi olla niin, että saajien määrä kasvaa rajattomasti, kun samaan aikaan maksajien määrä kutistuu. Eikä voi olla niinkään, että samalla kun julkisen vallan perustehtäviä karsitaan, maahanmuuton kaltaiset toissijaiset menoerät saavat kasvaa. Suomi, kuten muutkin länsimaat, on sitoutunut antamaan suojelua pakolaisille. Nyt täytyy kuitenkin muistaa, että valtava enemmistö turvapaikanhakijoista ei ole kansainvälisten sopimusten tarkoittamia pakolaisia, siis sellaisia, joita vainottaisiin kotimaassa. Ihmiset pakenevat köyhyyttä ja heitä vetää Eurooppaan se elintasokuilu, joka kulkee Välimerellä. Ei ole mitään pahaa eikä väärää siinä, että ihminen tavoittelee parempaa elämää jossain muualla, mutta turvapaikkajärjestelmää ei ole tarkoitettu elintasosiirtolaisuutta varten, eikä sitä pidä sellaiseen käyttää. Viime aikoina Euroopassa on keskusteltu paljon niin sanotuista vierastaistelijoista, eli henkilöistä, jotka osallistuvat sotatoimiin esimerkiksi Syyriassa, vaikka ovat kirjoilla Euroopassa tai jopa EUn jäsenmaiden kansalaisia. Nämä ihmiset ovat usein saapuneet Eurooppaan turvapaikanhakijoina. Tämä ilmiö ei ole varsinaisesti uusi. Monet muistavat, että jo viime vuosikymmenellä uutisoitiin epäsäännöllisen säännöllisesti Somaliassa taistelevista ruotsalaisista, tanskalaisista ja suomalaisista. Vielä paljon tavallisempi ilmiö on se, että Suomesta ja Euroopasta humanitaarisen oleskeluluvan saaneet henkilöt matkustelevat tai jopa asuvat vanhassa kotimaassaan, mutta ovat virallisesti kirjoilla Suomessa ja ottavat vastaan suomalaista sosiaaliturvaa. Kuten sanottua, turvapaikkamenettely on luotu vainoa pakenevien ihmisten suojelemiseksi. On kai selvää, että jos henkilö itse oleskelee vapaaehtoisesti maasta, josta hän kuulemma on henkensä kaupalla paennut, tai jos hän lähettää sinne lapsiaan lomailemaan tai kulttuuria oppimaan, hän ei itse pidä lähtömaataan kovin vaarallisena. Tällaisissa tapauksissa suojeluperusteella annettu oleskelulupa pitäisi meidän mielestämme lakkauttaa nykyistä automaattisemmin. Ohjelmassa todetaan myös, että Suomen pitää siirtolaisuuden hallinnassa toimia nykyistä aktiivisemmin Euroopan unionin tasolla. Kuten olette varmasti uutisista havainneet, Eurooppaan kohdistuu tällä hetkellä ennennäkemätön siirtolaispaine Välimeren eteläpuolelta. Ja vapaa liikkuvuus unionin sisällä merkitsee sitä, että kyseessä on kaikkien ongelma, myös Suomen. Komissiossa on tällä hetkellä malli, jossa EU ylläpitäisi Välimeren eteläpuolella pisteitä, joista käsin ihmiset voisivat hakea turvapaikkaa EUn jäsenmaista. Tällä hetkellähän ihmisen pitää päästä fyysisesti Eurooppaan, jotta hän voisi jättää tänne turvapaikkahakemuksen. Tähän sisältyisi sitova taakanjakomekanismi, jossa oleskeluluvan saaneet henkilöt jaettaisiin nykyistä tasaisemmin jäsenmaiden kesken. Kriteereinä olisivat esimerkiksi jäsenmaan väkiluku, bruttokansantuote, maantieteellinen pinta-ala, työttömyysaste ja aiemmin vastaanotettujen pakolaisten määrä. Parlamentissa esiteltiin toissa viikolla alustavia laskelmia siitä, mitä tällainen taakanjakomalli merkitsisi eri jäsenmaille. Esimerkiksi Saksa ja Ruotsi ottavat tällä hetkellä vastaan monin verroin enemmän pakolaisia ja turvapaikanhakijoita kuin niille näillä kriteereillä kuuluisi. Suomi kuitenkin olisi taakanjakomekanismin suurimpia yksittäisiä häviäjiä, koska humanitaaristen maahanmuuttajien määrä on meillä toistaiseksi verrattain pieni ja koska monilla taloudellisilla mittareilla Suomella menee toistaiseksi vähemmän huonosti kuin useimmilla mailla. No, tämähän on varmasti pikkuhiljaa tulossa korjaus kyllä. Komissiolta on näillä näkymin tulossa asiasta jonkinlainen konkreettinen esitys toukokuussa. Ja tämän jälkeen jäsenmaat ottavat kantaa siihen, joten on hyvin tärkeää,
millaista linjaa tuleva hallitus ja eduskunta tässä asiassa edustavat. Näitä asioita kannattaa pohtia näin eduskuntavaalien alla. Perussuomalaiset on ainoa puolue, joka ei ole sitoutunut maahanmuuton lisäämiseen. Me katsomme, että ensinnäkin Suomella ei ole varaa edes nykyisen tasoiseen ei-työperäiseen maahanmuuttoon, puhumattakaan sen kaksin- tai kolminkertaistamisesta, mitä taakanjakomekanismi käytännössä merkitsisi. Me olemme myös sitä mieltä, että väestön siirrot ylipäätään ovat väärä tapa reagoida maailman pakolaisongelmaan tai maailman köyhyyteen. Suurin osa maailman pakolaisista, ehkä 99%, jää joka tapauksessa pakolaisleireille, kriisialueiden välittömään läheisyyteen, erittäin ankeisiin olosuhteisiin. Ongelmat koskevat siellä puhtaan veden saantia, lasten oikeutta käydä koulua, ruokaa. Ongelmat ovat siis aivan eri mittaluokassa kuin mitä ne ovat tänne asti päässeillä ihmisillä. Ja nämä pakolaisleirit ovat se kohta, johon humanitaariset panostukset pitäisi tehdä. Lisäksi on Afrikan väestöräjähdys. Afrikan väkiluku on tällä hetkellä noin 800 miljoonaa. Sen arvellaan nousevan tällä vuosisadalla 4 miljardiin. Tämä kehitys pitää huolen siitä, että halukkaita tulijoita tulee aina olemaan paljon enemmän kuin mitä Eurooppa pystyy millään mielekkäällä mittarilla integroimaan. Juuri Ruotsi on nähtävä varoittavana esimerkkinä siitä, mihin avokätinen humanitaarinen maahanmuuttopolitiikka voi johtaa. Tämä on Suomen kannalta oleellista muun muassa siksi, että Ruotsi on naapurimaamme, sekä siksi, että Suomen lainsäädäntö ei itse asiassa oleellisesti eroa ruotsalaisesta. Suomea on toistaiseksi suojellut lähinnä se, että Suomi tunnetaan lähtömaissa paljon huonommin kuin Ruotsi, mutta tilanne voi muuttua nopeastikin. Sisäministeriön maahanmuutto-osaston johtaja sanoi jossain vaiheessa, että meidän perheenyhdistämislainsäädäntömme ja syyrialaisia koskeva turvapaikkakäytäntömme on vähintään yhtä liberaali kuin Ruotsissa. Erona on ainoastaan se, että me emme huutele sitä maailmalla. Kun mukaan lasketaan pakolaiset, turvapaikanhakijat ja näihin liittyvät perheenyhdistämiset, Ruotsiin arvioidaan tulevan noin 600 000 uutta humanitaarista maahanmuuttajaa tällä vaalikaudella vuoteen 2018 mennessä. Viimeisen 10 vuoden aikana heitä on tullut hiukan alle 500 000. Ruotsiin on siis noin 15 vuoden aikana tulossa enemmän ihmisiä kuin Ruotsista muutti Yhdysvaltoihin 100 vuoden aikana. Pelkästään uusien tulijoiden kotoutus- ja vastaanottomenoihin on tällä vaalikaudella alustavasti varattu noin 8 miljardia euroa. Ja tähän eivät tietenkään sisälly maassa jo olevien maahanmuuttajien perustoimeentulotukikustannukset. Taloudellisten vaikutusten lisäksi on huomioitava vaikutukset rikollisuuteen, koululaitokseen, asuntotilanteeseen, terveydenhuoltoon, etnisiin jännitteisiin, segregaatioon, uskonnolliseen fanatismiin ja oikeastaan kaikkeen mahdolliseen. Kun otamme huomioon Ruotsin tähänastiset saavutukset integraation saralla, voimme ennustaa, että tulevaisuudessa meillä on hyvin omituinen naapuri niin idässä kuin lännessäkin. Kiitoksia.